No niin, ja morjesta vaan kaikille. Jälleen kerran avataan Rank 5 Finals-palkinnot näin nopeasti aloitettuna. Joo, eli avataan Rank 5 Finals-palkinnot ja pidemmittä puhetta lähdetään katsomaan. Eli ihan peruspaketit, 2 kasineja plus player pickia, 5 food champ, 3, siis 3 food champions player pickia, 1 50 tonnin paketti, 125 tonnin paketti sekä premium team of the week paketti ja 30 000 kolikkoa. Kello on tällä hetkellä 22.00 melkein, ja mä kuvaan tätä sunnuntai-iltana, joten oli aika kiire pelata nämä pelit, koska mulla on vielä koe huomenna, joten mut se lukee siihen kokeeseen, mutta teenpäs tällä vaan videota. No, kuitenkin. Ihan vaan, jos joku ei vielä, no oikeastaan ehkä mun muistin virkistykseksi, että mitä täällä Fantasy Foot-tiimissä on. Siellä on tosiaan Hazard, Ruben Dias, Diego Jota, Pennaker, Upamecano, Tagliafico, Mitoma ja Emre Chania esimerkiksi. Se on kovan näköinen kortti. Varmaan tuli myös päivittymään 88 ratingiksi jopa, niin, tai 89, niin saisi kovia statsia. Toi muutenkin kovan näköinen kortti on muutenkin. Että sen mä ottaisin tuot alariviltä, koska mulla on muutenkin vähän Bundesliigaa tiimissä, joten Emre Chani ottaisi oikeastaan aika mielellään. Ja totta kai ylärivistä melkein kaikki kävis. Mutta ei jopa Upamecano, koska se on hyvä kortti, mutta okei, tradable niin kyllä menee totta kai, mutta esim. Näistä ne ei kelpaa, koska se ei mene mun tiimiin. No kuitenkin, lähdetään avaamaan aikana nää. Avataan eka Foot Champions per pickit, tää on ehkä vähän random, mutta avataan nää ekana. Mulle mitä tietoa olisi Team of the Weekistä, musta tuntuu, että siellä ei ketään erikoista. Griezmann nyt ekas tuli, se on aika hyvä. Toi ei oo hyvä. Mut Griezmann oli hyvä, ja sitten vielä vikasta tulee, joo. Käydä kattoo ihan vaikka näiden pakettien jälkeen, mitä se olisi ollut Team of the Weeks. Musta tuntuu, että sille ketään oikeesti. Otan nää sit seuraavaksi. Joo. Otan vaikka Leao siitä, ja sitten seuraava player pick. Ja okei. Niklas Syle. Seuraavasta paketti anna sitten tiivitoveri. Entisessä Fivassa olisi ollut perfect linkki, mutta nykyään se ei varmaan enää ole. Tai silleen juno. Mutta joo, samasta liikasta saman maalainen ja samasta joukkueesta, niin otan kyllä ihan mielellään vastaan semmosen jampan. Avataan sitten ekana 50 tonnin paketti. Siis kun, en mä tiedä. Oliko illan grindi vörtti 50 tonnin paketista 83 rating Angelinho. Joo. Ja jos tänään saadaan jotakin ihan ok fodderia, niin voidaan vielä tehdä tuonne footcampään player pick tosiaan lopussa. Jos sieltä jotakin napsuisi. Otetaan tää nyt tästä ilman mitään koko Team of the Week. Anna vaikka se Griezmann, sen mä nyt tiedän. Joo, Javi Kavlan. Se ei oo mitenkään paras. Nää ei maksa oikein mitään. Javi Kavlani voisi jopa jättää ihan vaan huvikseen, tai niinku SPC:tä varten, mutta noin muut mä voin quickselata ihan rauhassa. Avataan tää vikapaketti vaikka sitten nenällä. Vanha kunnon klassikko nenäpaketti. Eikä fantasy futtia, ja se on Jorginho 85. Kiva. Kiva. Iso rating pelaaja on tänään Griezmann. Foden ja Mertensia ja Insigne. Me ehkä saadaan semmonen just se paketti, mistä puhuinkin, siis se footcampain player pick. Jos sieltä nyt napsuisi jotakin, se olisi ihan nättiä kyllä. Ei ole kyllä yhtään vörtti. Mä tosiaan olen tehnyt se tokan SPC, tai se helpomman SPC jo. Joten siinä on vain pikkusen, en sen takia leikkaa tätä, koska tää nyt ei kai noppa, tai kai hidas. Tää on nopea homma. Eli voidaanko tää pistää toi Griezmanni? Musta tuntuu, ei me kyllä tarvita, koska meillä on Syle. Meillä on Syle ja sitten meillä on 85 ja pari 84, niin kyllä me tää saadaan ilman mitään Griezmannia. Ja toi Syle oli onneksi untradeable, joten sitä ei tarvitse myöskään miettiä, jos saisi kolikot enemmän siitä. Jos möis, katsotaan riittääkö pistää nää 83. Ei riitä. Okei, se on varmaan aika pienestä kyllä kiinni. Silleen, katsotaan. Mulla on semmonen fiilis. Niin, me saatiin molemmat näistä. Okei, se ei riitä.
Kai mä pistän toi Griezmanni. Kai mä pistän se. Joo, pistetään se tota... Olisiko tälle? Pistetään Sylen tilalle. Eihän se nosta... Joo, ei se riitä. Ei se riitä. Tehdään sit vaan tälle. Yksi kemistä sinne tänne tai jotakin pienet säästöt voisi voinut säästää, jos haluat. Jos, no okei, kokeillaan vielä tälle. Mä nyt haluan säästää mahdollisimman paljon ihan vaan. Ihan vaan huvikseen. Tai niin. Ja pistää vaikka Angelina ton kannallisen tilalle, niin saadaan vähän halvemmaksi. Ei paljon, mutta vähän. Ja tehdään tää perinteisenä taktiikkana. Otetaan tuota joku kuva nopeasti. Tämmönen viimeinen juttu tähän videoon sit kyllä lopetellaan. Tämä video tähän, kuten mä sanoinkin, niin kello on jo sen verran paljon pitäisi kokeeseenkin lukea, niin tehdään tää nopeasti alta pois. Okei, lähdetään avaamaan tää, avaan sen tosta sitten apua. Ei, hetkonen, apua. Mä painan täällä jotakin random nappuloita. Älä tee mitään. Tee mitään. Noin. Okei. Katsotaan ekana, mitkä ne kortit on. Onks toi Future Stars 2 Centurions? Tosiaan täältä sai just Future Starsin RTTFn tai Centurions. Onko Neymar? Ei kyllä ole Neymaria. Neymaria nähnytkään nuo statsit toi 2. Koska musta tuntuu, että Neymar on joku 60 physicality. Vaikka toi vasen on se Spence. Ei näkynyt mikään näytä hyvältä. Keskimmäinen näyttää ihan hyvältä. Oikeanpuolimmäinen näyttää aika huonolta. Ja vasenpuolimmäinen on se Spence. Mä lupaan, että se on Spence. Aika... Okei. Okay. Iago Aspas, Quagliarella ja... Spence, just kun mä sanoin Spence. Käydään nopeasti katsomassa tuota. Oikeastaan mä katson puhelimesta, puhelimen Futbinista. Nopeasti näette pelaajien hinnat. Musta tuntuu, että toi Iago Aspas on näistä kallein. En usko kyllä, että näissä on hirveän iso ero. Periaatteessa on ihan sama, kenet mä tästä ottaisin. Iago Aspas on 27 tonnia. Spence, miksei se nyt sen yhdestä? No niin siinä. Mainos. Joo, se Aspas oli 27 tonnia. Quagliarella on varmaan aika sama hinta. Mä veikkaan, että se on vähän halvempi vielä, koska se on vähän huono, mutta sä oot sit vielä. Ja huono ehkä liika. En tiedä siitä sitten, mutta... Näytän nyt se pelaaja, mä en jaksa. Jaksa nyt vielä takaisin. Spence on 18 tonnia ja sitten Quagliarella. Mikä? Hanson Gua. Nyt se löytyy kyllä tosta. Joo, Aspas on kalleen, mutta se on joku tonnia heittoja. Kyllä mä voisin muutenkin ottaa tuo Aspasi. Aika sukka. Skillit. Mut joo, ihan sama matava. Aspasi ihan sama onksi. Ei se oikeastaan mitään väliä loppujen lopuksi. Mä en kuitenkaan tuu ketään noista muutamimmin käyttämään. Et joo, kuten mä sanoinkin, niin mulla on vähän kiire tässä, niin avataan vielä toi loppupaketti, ja en puhuta mistäkään tiimistä tai mitään, koska on kiire. Niin avataan tää nopeasti tää Prime Mixed Players-paketti, ja sit mä kun lopettelen tämän videon sitten tähän. Yes, sieltä ei tullut yhtään mitään. No, mie lopettelen sitten tämän videon tähän, eli kiitoksia, kun tämän videon muistakaa painaa sitä tykkäystä, tilata ja kommentoida. Ei muuta, nää seuraavan videon parissa. Se olisi moikka, moi!